että sillä on notske ääressä. Oh, siellä on vähän susia takana. No joo. Ei ehkä kovin hyvä idea olla siinä nyt nukkumassa tällä hetkellä. Näin. Näin. Emo. Onks dynaaminen valaistus? On. Ihan sikasiisti valaistus. Woohoo! Damn, son. Moro, lähetkö menee siitä? Ah! What? Mä luulin, että se pelkää sitä tulta. Ei näköjään. Okei. Okay. Okei. Musta tuntuu, että meidän pitää pysyä tällä tiellä. What? What? Okei. Okay. Pystyks mä... Pystyn. Okei. Noin mun pitää tehdä sillä. Noni. Mene nyt taaemmas. Tyhmä susi. Hyvä. Huhhuh. Mene pois siitä. Noni. Pois. Pois! Älä tule lähemmäs. Okei. Okay. Hyvä. Pakita vaan. Mene nyt pois siitä, no niin. Jumaliste susi. Oliks vielä? Ei taida ainakaan tassolla. Okei. Okay. Älkää sit polttako sitä mettää, kiitos. Okei, okay, tuolla näkyy joku su... Mitä?! Täällä on irtetty jotain kavereita. What? Mene pois. Hyvä. Wow. En mä ajattele, että tää pelihän näin synkkää olis. Tohon vedetty jotkut jätkät jojoo. Huhhuh. Okei. Okay. Nää taitaa mennä vähän jollekin huonommalle alueelle. Mene sinä myös pois siitä. Okei. Okay. Hyvin menee eteenpäin. Pois. Mene pois! Hei! Noniin. Hyvä, tuolla on valaistus. Paitsi sinne se susi just juoksi. Hautausmaa. Okei. Okay. Hautausmaan vierellä oli hirtetty jotain jätkiä. Okei. Okay. Kuulostaa ihan legitiltä. Angel. Cool. Okei, matka jatkuu. Minnes me halutaan seuraavaksi? Ilmeisesti tonne alaspäin. Alaspäin eteenpäin. Tää on... Ahaa. Ehkä me halutaan vetää tosta. Tää on tehty tälleen mielenkiintoista. Tää on tosi lineaarinen. Mut noi puslet on tosi hyvin tehty. Moro mummo. Hello. Tää on tää. Parempi puhuja tää isoveli. Toi pikkuveli vaan vittuilee kaikilla. Okei. Okay. Annat sä meille sen? Sä viet meidät sinne. Kiitos. Kiitos. Anni, sä avaat meille portin. Sori, et me heräyttiin. Meillä oli vähän meininkiä täällä. Tuo on pari sutta sit tossa medässä. Medässä. No ne, kiitos. Kiitos. Hyvät päivän jatkot sulle kans. Aha! Ja tää heitti sen tietenkin pois se hito. Okei, juoskaa. Wow! Holy. Okei, ilmeisesti hyppää sinne. Wow, ja tää ei osaa uida tää pikkuveli, no niin. Pysy siinä kiinni. Okei. Uusi. Au, ei sinne. Okei. Okay. Kyllä mä jotenkin tätä ohjaa. Musta tuntuu, että mun vaan pitää pysyä pois noista kivikoista. Wow, vähän vasemmalle, kiitos. What? Mennään siihen keskelle. Kiitos. Okei, hyvä. Mä kartta pysy kumminkin ehjänä. No. Ei siinkään mitään. Ja onneksi näillä on hyvä tasapaino. Ja tänne on joku pistänyt tuoli, että pystyy katsomaan maisemia, okei? Okay. Käy. Ehkä tänne on joku mettäpolku. Käydään vähän tsekkaan maisemat.
Mut tulee se pikkuväli sieltä. Joo, ottaa. Mene katto maisemiaa. Nice. Sen menee kuolemakynttilöitä. Nice. Ok. Minnes me sitten halutaan? Tänne alaspäin. Kynttilä, pystyks mä ottaa sen mukaan? Mä nyt ehkä haluisin tommosen joku tulen, koska ne selkeästi ei tykännyt tulista ne sudet, niin ne olis ihan catch olla edes jonkunnäköinen. Musta tuntuu, että tää katkee tossa keskellä. Ei! Väärä triggeri, voi hitsit, no. Okei, se alkoi tosta. Päästi vahingos isoveliä irti, eikä pikkuveliä. Ups! Okei. Nyt päästetään oikein. Oh. Okay. Okei. Okay. Oh, se oli tarkoitus. Okei, pikkuveli pois. Ei. Mun pitää päästä tuolle pikkuvelille luo, koska se ei oikein osaa uida. Aha! Mitä hittoa? Oh, wow. Kiinni jostain. Sulla on ihan hyvät voimat, jos sä meet vaikka sinne ylös. Hyvä. Okei. Taji! Pia! Noniin. Ei, oot se kiipeä. Ei, kyllä sä pääset vielä kiipeämään. Käsis riittää voimaa. Tää ei ollut välttämättä paras idea. Oh shit! Wow, dude! Okei. Okay. What? Mitä noi jo? Mitä? Jotain... What? Ei puun kannat hyökkää tolleen. Okei? Okay. Musta tuntuu, että mun pitää pysyä tässä näiden keskellä. Okei, okay, menee vaan sivulle. Onks tässä jossain joku vapaa kohta? Ei ainakaan tässä. Eikä tossa. Wop, vähän ehkä ylöspäin. Mitä hittoa nää jätkät on? Pysäys siihen vähän sivulle. Damn son! Mistä näitä oikein tulee? Okei. Okay. Ilmeisesti vähän ylöspäin päästään tosta. Ja onkohan tää oikein korkeus? Kyllä se näyttää oikein korkeudet. Isoveljakin riittää vähän voimaa tommosta hullua oksaa ja pikkuveliä pitää tos vaan kahdella kädellä vähän punnerta. Pääsisikö tosta ylös? Kyllä tosta taitaa päästä. Vai tuleeko siihen uudet oksat? Tai puukannat? Mitä noi oikein on? Jotain puukantoa helvetistä. Okei, näkee! What? Jaa, isoveli pomppaa perää. No okei, se oli tommonen. Huh. Nappas se. Mene. Pystyykö pikkuveli ei pysty tehdä yhtään mitään? Fudge! Ylös! Mene! Okei. Okay. Hyvä. Kerkäskö? Onko se hengis vielä? Naji! Enno! Mitä? No niin. Pieni vastoinkäymisiä, mutta... Näistä näköjään päästään yli. Voinko mä nyt ottaa tämmösen tulen messiin? Jos sä vaikka ottaisit niitä tuli messiin! Uhuh. Tää ei näytä yhtään hyvää. Mikä? Onks toi niinku... On? What? Mitä? Se on niinku käsi. Damn. Hei, siinä on näiden faija. Tää on näiden mutsi. Musta tuntuu, että joku nyt näkee unta. Okei. Okay.
Musta tuntuu, että tää näkee tää pikkuveli nyt tunto, kun tää on hukkumassa. Okei, isoveli ei liiku mihkään. Tossa on faija. Mulla on vähän semmonen fiilis tuo... Okei, mitä isä... Uh-huh. Mitä hittoa? Hei, come on dude! Hei! Mitä? Tää yrittää salen telvyttää tota oikeesti. Mitä hittoa? Damn! En mä yhtään ajatellut, että on näin synkkä tää peli. Mä luulin, että tää on semmonen onnellinen tarina kahden veljen seikkailusta, kun ne yrittää parantaa isää. Ok, no nyt ollaan vissiin kondiksessa ainakin jollain tavalla. Musta tuntuu, että ehkä kannattaisi vähän levätä ennen kuin jatkaa matkaa. No? No ilmeisesti badass ei enää vaan mene. Veikkaan, että tää on oikea suunta. Hei, tuolla... Älä hirtä itses! Mitä? Hei, dude! Et... What? Ei, mitä? Auta sitä! Okei. Pikkuveli menee vissiin. Mitä hittoa? Lamut! Mene repiissä nyt irti siitä. Se on poltettu se niiden talo. Okay. Auta sitä. Mitä hittoa? Mennäpä tonne ylös. Täällä on jotain kirjeitä, jos pystyisikö niinku... Ei sinne. Tai sit sinne. Okei, ei ainakaan halua lukea näitä kirjeitä. Ei. What the hell? Okei. Mitä hittoa? Okei, näiden talo on ilmeisesti poltettu. Jos tää yritetään itsemurhan sen takia, kun siinä kuoli varmaan se vaimo ja lapsi. Ainakin näin mä käsittäisin ton, mitä tapahtui. Okei. Okay. Ilmeisesti ei ollut vielä ihan tarpeeksi synkkä peli, niin piti pistää vielä vähän synkemmäksi. Pystyks mä ottaa noin kukat näyttää hauskoilta ennäköön? Pystyks sä? Okei. Okay. Matka jatkuu. Isoveli varmaan voi tehdä täällä jotain. Ottaa! Okei, pikkuveljen pitää mennä tekemään täältä eka jotain, mä en vaan tiedä mitä. Juoksee. Okei. Pikkuveljen pitää ottaa näistä kiinni, ja sitten pitää hyppää tuohon vieressä olevaan settiin. Oh! Nice! Ja sitten tipahtaa tässä, ja sitten nää pitää pistää yhtä aikaa nää sillat, että niistä tulee semmonen oikee silta. Okei. Okay. Niinku meinas hukkuu ja silti nää jatkaa tommosten ihmejuttujen tekemistä. No, mitä vaan. Itseasiassa eka täällä pitää nostaa tää. Okei, okay, tää on nyt niin tapis kun pystyy olla. Eikä tää... Niin just. Niin. No niin, nyt se menee kohdalle. Hyvä. Tök. Jaa, minne sitten? Toi näyttää oikealta reitiltä. Mennäänkö nyt tästä sinne vai pitääkö meidän kiertää? Kiertää täältä. Katsotaan äkkiä maisemia vähän se. Maiseman katselua. Woo! Tää on siistit maisemat pelissä. Tänne mä haluun. Itseasiassa musta tuntuu, että me mennään tonne ehkä. En tiedä, mutta ehkä. Mahdollisesti kyllä vain.
jälkeen siitä pikkuveli kanssa. Ja matka jatkuu. Okei, tosta hypätään ilmeisesti eteenpäin. Nyt mä tästä, okei, ei mun tarvitse painaa hyppynappia. Tai se ei tarvitse painaa mitään nappia, tossa ne hyppää ihan itekseen noi pomppukohdat. Oh, tuolla on jotain karjaa. Onks ne härkiä? Ei härkiä, vaan... Mitä ne on? Sen, en mä tiedä. Oinaita, niin just niitä. Okei, mennään tonne. Onko se tuolla? Onko se tuolla se, minne me halutaan, vai onko se vaan yksi osa sitä, minne me halutaan? Miksi tässä on tommonen reikä? Ahaa. Okei. Mennään ton kautta sinne. Mikä tossa on toi ihme reikä tossa keskellä? En tiedä. En tiedä. Niin nää, onks nää oinaita vai mitä nää oikein on? Jotain kavereita nää on. Aha. Hetkinen, mitä nyt tuli jättää? Noni. Työnnä. What? No joo! Pystyy! Et oo tosissas. Täkkädädäk, no joo! Oi tää tommonen. Joo, molemmilla kaverilla on tämmöset kaverit. Vähän mennä näitä. Kui kova! Vähän vedetään näin koko loppupeli. Hopla, no joo! Kui epic! Me ei ollenkaan huonoja kavereita. Voi vitsit. Siitä hyvä. Nice! Ja älyttömän siististi tehty. Tämmönen ihan yksinkertainen setti, mut just hito siisti. Vissiin tästä. Okei. Hyvä. Ja lisää pomppuja. Nice! En mä ois saanut päästä niitä irti. Vähän oli innoissa. Häh. Kovi jäbi. Ja eteenpäin. Okei, mitäs me täällä... Oo, tuolla on tommonen lentokone. Mä ajattelinkin, että on sale joku semmoinen, että mistä pääsee sinne tornille. Lentokone tai liitokone. Einstein ihan se. Okei, pitääkään vähän veivaamas. Hopla, kiitos. Jee, thumbs up. Okei, ota se mege. Hetkinen, mistä mä päästään sinne? Okei, tästä näköjään. Eiks tää haluut pomppaa? Huh? Pystytkö sä seittas? Aha! Yritti vaan suoraan heittää pikkuveljen feissi. Joo. Olen kokenut tuon. Olen kyllä kokenut tuon. Pystyykö tasapainot olla senkaan? Et näköjään. Okei, musta tuntuu, että isoveli ainoastaan pystyy heittää tätä. Äläkä nyt yritä heittää sit suoraan. No joo, pystyy ottaa kopin! Nice! Okei, pistä ratas siihen. Hyvä. Joo. Lähtee leimaamaan. Hetkinen. Okei, noin. Hyvä. Leivaa. Vei. Noni. Mitäs musta tuntuu, että... Venäks mä otet väärin? En mä vedä. Ei siellä ole näköjään mitään väliä, mihin suuntaan näitä pyörittää näitä tatteja, kunhan niitä vaan pyörittää. Joo, okei. Se vaan käytti meitä niinku... hevosvoimina, et sä saa hissin liikkeelle. Ei voinut itse kiertää. Tai miksei laittaa siihen mitään tikkaita tai rappusia tai mitä tahansa. En tiedä. En kyllä tiedä. Mo! Juttelet sä mun kanssa. Mo! Joo, saada alentaa. Aiko, kiitos! Haluan katsoa mitä tää pikkuveli tekee. Tää ei mennä. Noni. Kivipori. Hävis! Oo. Kai. Oi, tasuri. Mä haluan voittaa tän kerran. Kai. No hei, come on. Voitan nyt sä. Kai. Hei. Nyt. Hei. Et sä voi hävitä joka kerta. Come on. Mitä tossa on 5 vai 6 on tullut? What? Nyt voitat sen. Mä en lopeta ennen kuin sä voitat sen. Come on, boy. Tasuri, oikeesti ei voi voittaa. No niin, hyvä. Voitto. Voitto Team Veljeksille.
Käydään seka kattoo mitä täällä. Vitsi, nää taas menee sekaisin nää. Noni. Haa. Mikäs tää? What? Mitähän tossa nyt tapahtuu? Mä ajattelin, että mun olisi vaan pitänyt mennä. Okei. Okay. Ah, itseasiassa tää on väärinpäin. Mun pitää työntää tätä isolla veljellä ja pikkuveli pyörittää. Ah, tää pystyy soittaa! What? No joo! Ah! Windpipe! No se on! Kaveri alkoi tanssimaan. Ilmeisesti innostu. No niin, jos me jatketaan vaikka... jatketaan nyt vaikka sitä matkaa.